tuet kuumottaa. I'm screwed up a dee da ba die and I'm a dee da ba die dee da ba Mat, vittu, oiks mä tärisin tää, mä en ois aloittanut pelaamista. Dolan help. Dolan dukkas. Tarvii jotain rauhoittavaa taustalle. Alright! Are you motherfuckers ready for this? Anteeksi. Ei tarkoitus huutaa. What would you do if you woke up in a place you've never seen before? In darkness. Gonna die, aren't I? Se oli varmaan joku... Ah! Se oli varmaan... Niin. En mä... Ei! En mä halua! On mun pakko! En mä tykkää tästä yhtään. Give up. Never give up. Never give in. Never surrender. Slenderman, more like... Gainderman. The eggs. No niin. Okei. Nyt vähän virtaa. Haetaan vähän virtaa. Tää tuntuu vaikeelta. Voikoltas tunnettu aina. Kun sydämestä puuttuu kalanen ja se on sun näköinen. Let's fucking do this! Yeah! YOLO! Mikä se oli? Ei se ollut mikään. Mikä se oli? Mikä toi ääni on? Kuulet mä ääni. Ääni käskee hakemaan lappuja. Hello! Se oli vaan lamppu. En pelästynyt. Oh hiljaa. Locked. Alright, fine! I get it! Don't have to be chicken about it. Tää on sitten chicken niinku silleen Mitä vittuu sä selität, Rauski? En mä tiedä. Where is all the furniture? Oh. Who stole all my furnitures? Vittu tää jätkä kipeet portait ku vittu Slendermanin mutsi! Nee! Aaaa! Okei! I take it back! Slenderman ei osaa avata ovi. Se on silleen... How do I door? Sotatalous! Sotatalous! Se on tos. Miksi se lähti pois? Mene pois! Hush! Get out of my house! It's my house. Mä menen sinne. Mun on pakko mennä sinne. En mä voi jäädä tähän. Voimas. Mä menen tästä ohi. Ei. Ei tietenkään toimi. Battery. Energy drinkings me going! Kaikki näkee jälleen kerran kuinka manly mä olen. I love these games. Sit kun tää mun äijän täytyy hyperventiloida mun korvaa koko ajan vittu. Ennen kuin se ei riittää, jos mä oon muutenkin ihan paska hulsa! Anna mä tsekkaile tän rauhas vittu. Someone's riding a smaller bike.
se vedea așa. Stop! No! I do not like. Ei oo kivaa. Okei, mä kuulin juttu, että ei saa katsoa taaksepäin. Se on siellä. Et niinku, jos sä katsot taaksepäin, niin sit se ei löydä sua. Jos sä katsot taaksepäin, niin sit se näkee sun. Ja se tulee sua kohti. Niinku tällä. Niin siis siellä on vittu. Ja se pelkää. Mä oon mies. Kenen mä puhun? En mä tiedä. Do not cross. Poisonous. Poisonous. Is poisonous plant. Do not cross. No. Goddamn poisonous plant. Mikä se oli? Älä tee noin. Hei, täällä on jotain. Mä löysin jotain. What is this? Onks toi Star Trekkiä? Kato Star Trekkiä. Tomorrow we'll see about that. Don't touch that! Katsottu telkkariin sitten vittu! Se oli mun leppurijakso! Vittu mikä jätkää! Ei anna mun katso telkkariin rauhas! Damn you Slender Man! Damn you! No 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 creepy sound please! Mikä? Sieltä se tulee taas. Sieltä se tulee taas se pyöränsä kans vittu. Please stop! Stop it! Stop! Stop it, Slenderman! Stop! Jäkki myös kartta. Ai, lisää kivoja äänitelosteita, jes. Vittu, mä pelastin. Okei, I fell to death. Do not go into darkness. You fall, then you die. Mukavaa mennä takaisin tätä lineaaria polkua täällä. Okei, se on erittäin mukava mennä. En ole yhtään sarkastinen tästä kyseisestä aiheesta nyt. Kiitos ja näkemiin. Oikein mukava polku on sittenkin, olen nyt sitä mieltä tällä kertaa. Eikö nää paskaakaan, kapteeni? Mitä tapahtuu? Missä mä oon? Mitä tapahtuu? Oi, täällä on jotain. Ei siitä ole mitään. Se poksahti se valo. Scumbag valo poksahtaa kun menee lähelle. Lopeta säkin siellä ääntely! Missä tässä paskalaitoksessa on ovi? Ovi! Come on! Onko se liikaa pyydetty? Onko se liikaa pyydetty? Yks vitun ovi! Ovi! Vittu! Onko vaikea funktioida ihmisenä vittu? Onko vaikea löytää ovi? Päivää, olen talo, en päästä ketään sisälleni. Oi! Hei, nyt mä löysin jotain. Nyt löytyis jotain. A thing was found. On mä nyt sen... No en tietenkään mä oon vittu missään. Oi! Nyt! Yes! Yes! Mä löysin oven. Are you fucking kidding me? Patteri. Flushing up the axe and returning a reaction. We curved and torn away. Hypnotizing power, crushing all the cower. Batteries are here to stay. Shining out a light from my own flashlight. We create the batteries. Mä oon nyt juossu ihan oikeesti. Ihan tarpeeksi. Mä en pois täältä. Paskapaikka. Mitä tapahtuu? Seis! Älä nyt yhtään. Ei. Ei tule pois sieltä suunnasta! Mä oon menossa sinne! No. Vittu mikä rölli! Lopet, älä nyt jumalauta tultaa sieltä. Erittäin ahdistuvasti tulee nyt. Lähestymiskielto sinulle hänkin. No siis onko idea, siis... Lopeta! Please, I'm asking you nicely, stop! Kiva kun mä pystyn ensinnäkin, enää pääsen tohon vittu vilkaisemaan, missä vittussa mä oon tota vitu karttaa. Lopet! Miten sä tulet sieltä suuresta nyt, saatana? Se ei vaan niinku halua, että mä katon sitä telkkaria. Se ei vaan niinku, se on vaan niinku silleen, nope, my TV. My remote, don't touch the remote. Sitten mä oon silleen, hey come on man, I just wanna, no, my TV. It's fine, jeez. Lopeta, miten sä tulet koko ajan, sieltä, minne? Mä oon menossa, vähän kuin persestä. Kun en mä tiedä, en mä ehdi katsoa mitä vitun karttaa, kun sieltä tulee Mr. Rape Time.
Tai siis tällaisessa korkeassa heinässä ei saisiko juoksennella. Siellä on kalkarokärmeitä. Haluan vain katsoa karttaa! Ei! Ihan hetken vain vilkaisisin karttaa. Pauksen Slenderman. Ei ikinä jätä rauhaan. Ei! Se tulee taas siellä viivan menos! Mennään sitten tänne saatana keskellä, ei mitään. Ja ollaan eksyksissä vittu puoli tuntia taas. Jos me kävelemme takaperin, niin se ei voi tulla sieltä mihin me. Pettämätön logiikka, täytyy koittaa. Haters gonna hate, haters gonna hate, I'm genius! Fisu! Fisu! I am genius! Nyt se ei voi tulla sieltä mihin me, koska mihin me on periaatteessa mun takana. I'm smarter than the average. Morso. Mä menin ympyrän. Mä menin ympyrän. Fuck. Ei. Nyt jos mä kävelen takaperin. Ilman tasku loppuu. Takaperin. Ei vittu, se onnistuu. Se oikeesti... Ei se onnistu! Ei se onnistu! Ei se onnistu! Okei, okei, okei. Ei vittu, se on taas tää paikka! Mitä sen vartioi tätä? Ei tää ees mikään! Tänne ei pääse! Big house in middle of nowhere. With nothing in it, vittu. Ei, siinäkin on. Ei, ei, ei! Se peittää koko tämän paikan! Se haita! Peittää koko tämän paikan! Älä... Ei, äijä jaksa juosta! Ei mä äijä jaksa juosta! Slendermong. Slender, more like Slender Troll, vittu. Aika hyvä, aika hyvä. Heti sä joku game. Heti mä minkä? Joku game-väännöksen. Joo. Ganderman. Joo, just. Joo. Ganderman. Se vähän väkisin väännetty olo. Ai jaa. Vittu sä oot väkisin väännetty. Se tarkoittaa sitä. Kauhetissa. Mut sehän on ihan hyvä juttu. Ettei oo niinku vahinko niinku sinä. No mut hei silti niinku... Niin mut rakkaudella tehty.